Et normaalistihan luonnossa, jos ajatellaan, että susi ja koira kohtaa, niin totuushan on se, että susi syö koiran. Et ei se automaattisesti tarkoita sitä, että ne lisääntyy. Et sinällään näissä ei enää konkreettisesti sutta ole, mutta että kyllä se näkyy ulkonäössä ja se näkyy luonteessa. Et näiden rotujen kanssa mien usko, että Suomen susikannalle on mitään uhkaa. Ja jos arvioidaan sitä villiä kasvatuskenttää, siis näitä rotuja, kun molemmat rodut lasketaan yhteen, näitä koiria on Suomessa siis yhteensä noin 200, niinkö? Joo, näitä on suunnilleen 200. Ja jos arvioit, että ehkä viisinkertainen määrä on siis sellaista kasvatusta, joka ei ole tätä rotukasvatusta, niin sehän tarkoittaa, että niitä on puhutaan jo tuhannesta. Kyllä. Kyllä, se on oikeasti aika valitettavaa ja siihen pitäisi puuttua. Siihen jonkun pitäisi jollain muotoa siihen puuttua. Ei ehkä Suomen susikannan takia, vaan meidän kaikkien koira-ihmisten maineen ja kaiken takia.